Täällä Dark Angel HD taas pelataan uutta peliä Blockstrike. Se on vähän niinku CS. Luultavasti. No tietenkin on. Se on kuin CS, mutta tälleen vähän erilaista. Otetaanpa, koska mä haluan mennä AVP-modeen, koska mä oon niin paras AVP. Yes. Villa, päästään yhteen lempparimaan. Ei tää on villa, mitä vittua. Satana. Mulla on hirveät no-scope-taidot vetää tässä AVP:llä. Take go down. Kun saattaisi se itokodissa. Muuten ilmoituksena, että jos teillä on IG-tili, niin käykää IG:ssä kattoo mun IG-tili Dark Angel HD. No, tulee hauskoja kuvia ja muuta hauskaa. Perkele. Niin, ja sitten myös näitä mun pieniä hommia, kun mä pelaan Ghostia, niin siellä on ainakin yksi kuva mun eeppiset killstreakit. Pois. Vittu. Mitä vittu? Jaa. Backstab. Se tuo. Mitä? Miten voittaa barrerolleja? Hei. Sä et oot. Rambo! Kato mikä. No scope! Yeah! Baby cripple! Ei pois! Sä et voita mua, mä oon no scope mestari. Perkele. Matthew, get out my way. I want to go outside playing with my friends and shooting it on. Ei voi. Jaa! Predator veti jonkun no-scopein mua naamaa. Mitä vittu? Kuka sä oot? Ai perkele. Mitä oikeesti muokkailla? Settings. Sensitive. Täysillä! Niklas. Siis kukaan ei voi estää mua olemasta. Ehkä tää on vähän liikaa. Tää on. Tässä. Jotain hyvä. Joo. Sitten siitä Bean Boozled Videotilan spessusta, niin siinä olisi, että nyt se yksi pieni tilaaja tarvitaan, että mä voin tappaa itteni ja oksentaa ja sitten vaan katsotte siellä innolla, kun mä oksentelen. Ja muuten mä käytän sit mun pelinimeä tässä Darkness, koska miksei. Ei jaksa käyttää koko nimeä, liian pitkä. Joo. Mä oon yrittänyt tehdä sitä introa, mutta mä en oo vielä saanut sitä tehtyä. Tai no, en oo saanut edes tehty. Silleen mun pitää pyytää tuolta ITR-kamerilta, että se kertoo, se sai just intron sen videoihin, että miten se teki sen. Voitko, mitä vittua? Mä skippaan meidän uuteen matsiin, koska mä en jaksa enää. Joo, me ollaan menossa tää klassikki, eli ihan peruskuolet. Sä et tuu enää takas. Mä haluun punaisille. Anna mun mennä punaisille. No en mä mene. Okei, mun pitää taas tuolla hienoa kamo tossa osassa. Aina minun katsoa. Ja. Alpha Ghost. Kyllä. Darkness. Ei, pois tieltä. Noin, nyt se alkaa. Mulla on nää ihan alkuaseet, koska mä en oo vielä saanut tarpeeksi rahaa ostaa. Mä yrittäisin kerää P90, koska se on aina paras ase.
paras se MVC ja paras se kaikessa peleissä, missä se on tää lagaa. Voi jumala, nyt lagaa. Okei. Thank you. Vähän väliin. Kuka sä oot? Who are you? Sinä... Älä liiku! Look at my god, it's amazing. Amazing. Tää on hauska, kun sä voit vaan katsoa. Joko ne tulee nää viimeinen punainen. Jaksa setti sitä näin kauan. Minä kuulin ammuskelua. Hyökkäykseen! Eikö tää mun vatsi päättynyt? Ja tapottiin se. Tuolla. Yeah! Sain ne syöntapoja. Voitettiin. Onko meidän tiimissä kuinka monta? Nyt on 2. Ei vaan, mitä? Miksi meitä on näin paljon? Dark Nemesis. Ei ole sukua. He's my last brother. I have to say a book. Miksi mä huudan teille? Rip. Mainokset. Epäreilu tulo AK. Joo, anteeksi, mä oon vähän kipeänä vaan ollut. Niin, jos se häiritsee, niin se on syynä vaan se, että mä oon kipeänä ja mä oon yksin. Katsotaan UMP 45, koska ei ole parempaa. Mä yritän hankkia se P90 tai AVP. AVP taitaa olla yksi kalliimmistakin aseista. No, se on sniperi. Ainoa huono puoli, että tässä ei ole niinku silleen, että se joudutaan ostaa per matsia. Hei, miksi sinistys? Onko huono päivä? Se vaan jäi istua siellä, että hei, mulla on huono päivä, koska tapoit mut. Sinä, joka käytät hienoa vihrepyssyä. Kill them all. Eli joku punaisista näköjään disconnectas. Mä näin sut ennen kuin sä et tappaa mua. You are worst killer on the world. Die! No. Hitto. Se on nestemaailma. Neste! Mitä? Mä vaan näen tuon pään seikkaat ja shake it. Shake it. Miks? Mä en jaksa katsoa. Mä skippaan teille, niin ei tuu tylsää, kun te katsotte koko ajan. Ei vaan ei sittenkään. Ups. Näytän taitoa. Mä oon rikas, koska mä kultaisin. Jos tässä on aito CS, niin tuohon pitäisi laittaa pommi. Ja mä just näin, koska tuossa kuoli. Ei kuoli. Vaan joku ampu. Onko tässä pelissä muuten granaatteja, koska ne olisi niin kiva viskoille. Fire in the hole! No ehkä on, ehkä ei. Yes. Meillä voitto, vaikka mä en saanut mitään aikaa. Check my gun, it's perfecto. Me. Mä haluan mennä tänne. Miksi sinne ei pääse? Mitä helvettiä? Normaalisti pääsis. Ehkä me vaan suoraan rampotaan tuonne. Suoraan vaan noiden spawniin ja tapataan se tyyppi, joka kanssa tappoi meidän tiimiläisen ja se rippasi se lakaa. Ei! Pysy kaukana! Lähetäänkö hippasille? Ei sittenkään.
Wanna go? Wanna go, bitch? Pystyisin ehkä seuraava video, jos mä saisin suostuteltua. Mä saisin kai ITR-kamerin mukaan, koska se pelaa tämmösiä. Ainakin yhden videon se pelasi CS Portable. Ehkä se suostuisi tulla mukaan, koska se on mun ystävä. Niin. Saisin se ehkä tulee seuraavalle videolle ja seuraava video olisi niinku jossain kaukana. Juu. Lima. Mä kyllä ehdin tätä kokonaan loppuun. Tähän lopetetaan tähän. Ei se on mun osalta moi moi ja nää seuraavassa videossa kai tällä viikolla. Tai silleen, mutta kuitenkin nähdään seuraava kerran ja se on sitten moro moro.